aikaraja on 5 minuuttia. Kaukoliikenteessä. Niin, kaukoliikenteessä. Tampereelle ei ole, että on lähiliikenne sotkemassa. Liikenteessä 2 minuuttia. Hyvä, aloitellaan. Tervetuloa. Olen Jouni Wallander, Urbaani Tampere ry:n puheenjohtaja. Yritän olla tässä alkusanoissani lyhyt, koska täällä on paljon minua fiksumpia ja parempia esityksiä. Sitten meillä on vielä tärkeä työpajakin tulossa. Eli ohjelma menee kutakuinkin näin. Tosin Eero ja Timo lupas puhua eri järjestyksessä ja paljon pitempään kuin mitä tuossa lukee ja mitä kaikkea. Mutta hyvä näin, koska herrat tietävät, mistä puhuvat. Eli se, miksi täällä tänään ollaan, niin. Facebookissahan on ryhmä Lisää kaupunkia Tampereelle, jossa on tällä hetkellä joku 1300 jäsentä. Samoin Facebookissa on ryhmä Lisää kaupunkia Helsinkiin, jossa on varmaan 7000 ihmistä. Tämä kaikki kertoo siitä, että kaupungistuminen kiinnostaa ihmisiä ja kaupungistuminen kiinnostaa tamperelaisia. Ja kaikki varmaan niitä keskusteluja on siellä nähnyt ja niihin osallistunut, mitä ne teemat on. Ja nyt sitten tuossa keväällä, maaliskuussa, päätimme, että tämmöinen pelkkä Facebook-keskustelu ei riitä näiden asioiden ajamiseen ja niiden esillä pitämiseen. Ja niinpä perustimme Urbaani Tampere ry:n ajamaan näitä samoja teemoja ja keskustelemaan näistä samoista teemoista tavallaan virallisesti. Ei tarkoita sitä, etteikö Lisää kaupunkia Tampereelle ryhmä esimerkiksi jatkaisi toimintaansa pikemminkin päinvastoin, eli siellä käydään sitä keskustelua edelleen ja entistä voimallisemmin, ja sitten tämä Urbaani Tampereen rooli on ehkä sitten tämmöinen virallisempi asian keskustelija. Eli jos me menen saman tien siihen, mitä me nyt ollaan tässä muutaman kuukauden aikana tehty, niin yhdistyksen nimissä, niin mehän ollaan muun muassa tehty kannanotto Eteläpuiston kehittämisestä ja sitä kautta ollaan nyt Eteläpuiston tämmöisessä yhteistyöryhmässä pitämässä puoliamme taloyhtiöitä vastaan. Sitten me ollaan osallistuttu Hämeenkadun elävöittämiskeskusteluun voimallisesti ja nyt tänään juuri tuli kutsu tämmöiseen johonkin sidosryhmähaastatteluun siihen liittyen. Mä oon käyty tapaamassa kaupungin keskustan kaavoittajia ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli tavallaan niitä samoja teemoja, mitä siellä Lisää kaupunkia Tampereelle ryhmässä keskustellaan päivästä toiseen, niin me ollaan nyt sitten tavallaan kanavoitu niitä myös tuonne virallisiin foorumeihin. Ja se on toiminut ihan hyvin, mutta se miksi täällä nyt tänään ollaan, niin yksi syy on se, että kuullaan muidenkin kuin hallituslaisten mielipiteitä siitä, että mitä haluatte, että tämä yhdistys tekee ja ennen kaikkea, että miten haluatte, että se yhdistys tekee. Mutta sen lisäksi meillä on täällä erinomaisia alustuksia. Hämäläisen Timo ja Holstilan Eero tuolta Helsingistä, jotka tätä samaa aktivismia harrastaa siellä päässä ja osittain rahaa vastaan. Ja tulevaisuudessa ehkä myös Tampereelle. Eli on alustavia keskusteluja käyty siitä, että tätä tämmöistä kaupungistumiseen liittyvää kansalaisaktivismia jotenkin ruokittaisiin entistä enemmän myös ihan tuolta kaupungin tasolta ja tämä herrojen edustama firma mahdollisesti tulee sitten mukaan tähän työhön. Siitä sitten varmaan lisää kesälomien jälkeen. Sen lisäksi Natalia kertoo hallituksen jäsenenä, mutta ennen kaikkea varmaan arkkitehtinä ja oman ammattitaitonsa kautta pitää myös puheenvuoron täällä. Ja sitten siirrytään tähän työpajaosuuteen. Mitäs sitten vielä? Sen verta vielä ehkä terveisiä Urbaani Tampere ry:stä, että kaiken näköisissä medioissahan me olemme esiintyneet ja antaneet fiksuja haastatteluja
kaupungistumisesta ja siitä, että miksi olemme olemassa. Täällä oli kaikilla muillakin slaideja, niin mä näytän yhden. Mä oon tätä saarnannut tuolla maailmalla, tai en kauhean maailmalla, Suomessa lähinnä. Et mistä me puhutaan, kun me puhutaan kaupungistumisesta, ennen kaikkea liikenteen näkökulmasta. Vaikka keskusta ja vanhana ja muut ovat mitä mieltä tykkää, niin kaupungistuminenhan Suomessa on tavallaan tosiasia. Tuossa näkyy, että suunniteltujen kerros- ja rivitaloasuntojen sijainti Suomen maassa tänä vuonna uudet aloitukset tulee olemaan noin. Eli käytännössä ihan muutamalle isolle kaupunkiseudulle keskittyy kaikki uusi rakentaminen. Mitä se sitten tarkoittaa liikenteellisestä näkökulmasta, josta minä usein paasaan, niin se tarkoittaa sitä, että henkilöautovoittoinen liikenne ei voi, tai liikenne ei voi olla mitenkään henkilöautoperusteista, koska ne yksinkertaisesti mahdu mihinkään, vaan me puhutaan myös sitten kaupungistumisen yhteydessä paljon näistä erilaisista liikenneratkaisuista. Puhutaan toki kaikesta muustakin, me ollaan yhdistyksen nimissä mesottu tuolla foorumeilla, toki täydennys- ja tiivistysrakentamisesta, mutta myös esimerkiksi kaupunkikulttuurista ja niin edelleen. Ja hauskana yksityiskohtana, niin siellä Eteläpuisto-työryhmässä edustetaan yhtä aikaa Suomen Rullalautaliiton kanssa näitä urbaaneja näkemyksiä. Eli tähän liittyy kaupungistumiseen paljon muutakin kuin se, että rakennetaanko johonkin talorypäs vaiko eikö. Tämmöisiä sekavia ajatuksia. En jatka niistä sen enempää. Onko mulla jotain kysymyksiä vai siirrytäänkö suoraan ammattilaisten puheenvuoroon? Ihan mahtavaa, että teitä on täällä näin paljon ja ennen kaikkea semmoisia naamoja, mitä ei ole tähän asti näkynyt ainakaan minulle. Niin semmoinen, että onko se teidän niin kanta, että tuosta Eteläpuistosta, että ne, jotka sitä rakentamista vastustaa, että ne olisivat jotain taloudellisia lakeja? No sinne yhteistyöryhmään ainakin, niin missä me ollaan, niin siinä on 3200 nimeä. Niin siinä on kyllä, mutta sinne yhteistyöryhmään, niin siellä... Mutta täällä kasta kahdata semmoista massiivista rakentamista. Sitä se niin pahan on näin, että ei kuin muuttuu sitä niitä luokkaa, ei niin tämä edustaminen, ei sitä ole. Kyllä. Ja sitä mä se tehdään näitä juttuja lukenut, niin ei se. Mä kannatan hyvin paljon näitä asioita, mitä te esitätte. Mutta mun mielestä siitä ei voi tehdä sitä johtopäätöstä, että joku puisto niin muutetaan perustavalueen. Siellä on aina näitä kohtia, missä sanotaan, pitää jättää vanhoja kulttuurijuttuja ja puistoja ja vihreitä. Ja pitää alkaa heti kohta siitä, kun astutaan ulos, niin pitää olla semmoista aluetta, joka houkuttelee kävelemään eteenpäin. Ja totta kai. No niin, ei siis muista talon. Nyt teillä on vähän tämä, lähtee tämä kärki edellä, että Eteläpuisto pitää rakentaa. Mä ehdotan, että minä Jouni, kun ollaan siellä ryhmässä, niin ainakin jäsen, niin voidaan vaikka Eteläpuisto pyytää tämän virallisen osuuden jälkeen, ettei ihan nyt. Joo, tämä Eteläpuisto. Päivänä minun tietojeni mukaan on Eteläpuistoa koskeva vastaanotto, eikö niin? Kyllä. Eikö se avoin tilaisuus? On. Niin. Eteläpuistoa, että siellä kannattaa edustaa. Mä vaikutan, se lähti vähän tuollain korvaan. Joo, se oli vain esimerkki, mihin meidät on kutsuttu yhdessä nimissä. Ja siellä tosiaan niin syystä taikka toisesta, niin sinne on kutsuttu taloyhtiöiden edustajia ja sitten muutama tämmöinen yleishyödyllinen yhdistys, joista me ollaan yksi. Ja me ei siellä siis tarkennettakoon nyt vielä, niin ajeta mahdollisimman paljon rakentamista, vaan ollaan mukana keskustelemassa siitä, että minkälainen siitä alueesta pitäisi tulla. Ja meidän oma suositus oli sinne kyllä niin, että sinne myöskin jätetään niin kuin merkittävät viheralueet. En usko, että tässä on mitään ristiriitaa, eikä se Eteläpuisto muutenkaan ole meidän yhdistyksen kärkijuttu tällä hetkellä, vaan yksi monista. Ehkä sen sanoisin, että toivottavasti kesäkuussa saadaan sieltä julkistettua se konsultin tekemä yhteenveto, jossa on niin näiden kaikkien siellä osallisten
ikään kuin sanotaan ajatukset koottuna sillain heidän toimestaan, se ehkä selventää sitten, mitä siellä on, ketä tahoja siellä on ja niin kuin minkälaisia ajatuksia heitä on siitä alueesta. Se ryhmähän ei sinänsä päätä mitään, vaan siellä vaan keskustellaan ja sitä kautta evästetään sitä suunnittelua. Jes. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Juu, hyvä. Mutta että pikkusen hyvä jo niin kuin pöllähti itse niin kuin substanssiakin, että me puhutaan niin kuin teemasta kaupunkien kasvu sisäänpäin, niin totta kai siellä tulee sitten aina päätöksenteon paikkoja, että missä kohtaa sitten kasvaa ja missä ei. Että joka paikkaan ei tietenkään pidä rakentamaan. Minusta se oli tuo Eteläpuisto on niin kuin minun tietojeni mukaan Suomen ensimmäinen, mutta ei viimeinen, vaan se tulee olemaan niin kuin valtavirta tulevaisuudessa. Tällainen konfliktinhallinnan projekti, jossa nyt niin kuin toisen tavallaan niin kuin Martti Ahtisaari-tyyppisen niin kuin ajattelun mukaan lähdetään niin kuin eri porukat sitten yhdessä katsomaan, että miten tuota, konflikteja, joita ei pidä pelätä, joita aina liittyy tällaiseen kaupunkirakentamiseen käsitellään. Mutta mä en puhu ollenkaan siitä, vaan tästä ihan yleisestä, josta Jounikin jo väläytti ja voin vedota niin kuin siihenkin kuvaan jonkin verran. Olen siis Eero Holstila. En esiinny täällä kylläkään minä konsulttina, vaan en mä tiedä, Erkki Ottila mulle soitti muutama viikko sitten ja mistään konsulttihommasta ei ollut puhetta, että mä oon täällä täysin niin kuin kansalaisena ja vapaaehtoistyöntekijänä nyt niin kuin paikalla, että kun halusin tulla, kun pyydettiin. Mutta mun taustahan on siis se, että olen tehnyt pitkän virkauran Helsingin kaupungilla, jonka varsinkin Erkki tietää ja moni muukin tietää. Mä olin viimeksi Helsingin kaupungin elinkeinojohtajasta ennen parikymmentä vuotta Helsingin kaupungin tietokeskuksen johtaja, tämmöisen kaupunkitutkimusyksikön vetäjä, sitä kautta niin kun nämä kaupungistumisen ilmiöt tarttu. Nykyään mä en ole mikään muu kuin vapaa eläkeläinen, noin suomeksi sanottu. Mutta että kiitos kun sain tulla tänne. Mä sovittiin Timo Hämäläisen kanssa, että minä pikkusen maalaan tätä kaupungistumisen kokonaiskuvaa ja sitä, että mitä ilmiötä te edustatte, tavallaan urbaani Tampere tai lisää kaupunkia Tampereelle. Että se on osa niin kuin laajempaa ilmiötä, joka ei mitenkään sattumaa, että se on nyt niin kuin Suomessa ajankohtainen. Ja sitten ennen kaikkea yritän tulla siihen, että kun Tampere siis on kiistatta Suomen vetovoimaisin kaupunki, josta johtuu aikamoista kasvua näemmä, niin miten se kasvu hallitaan ja miten se sijoittuu? Onko se niin kuin sitä, että Tampereen kaupunkiseutu laajenemistaan naapurikuntiin, vai onko se sitä, että se virta kääntyy sillä tavalla, että väestö ja sitten myöten kyllä rakentaminenkin entistä näin keskittyy tänne Kanta-Tampereen alueelle. Tämä on se iso keskeinen kysymys, jota yritän ääneen vähän fundeerata tässä. Ja sitten tätä kansalaisliikkeiden roolia siinä. Tämä on mun lyhyt agenda. Ja tämän mukaan aion mennä. Nyt mä joudun kamera, hei, sun ohjeiden mukaan mä yritän olla tuolla, mutta mä joudun hyppäämään välillä vähän sitten täällä. Tämä kaupunkien voittokulku, josta on Edward Glaser-niminen amerikkalaisen taloustieteilijän kirja vuodelta 2011, joka minusta erittäin hyvin kuvaa siis tätä paradoksia, jonka keskellä me ollaan. Meillä on internet, 20 vuotta sitten tuli internet meidän elämäämme, 10 vuotta sitten alkoi vakiintua, nyt se on mobiili-internet, se vaikuttaa siihen, että me siis koko ajan kaikkialla voimme olla yhteydessä kaikkialle, noin suurin piirtein. Ja tämä luulisi tarkoittavan sitä, että kaupunkeja ei enää oikeastaan pitkän päälle tarvita, koska kaikkea voidaan tehdä kaikkialla. Et miksi me enää kasautuisimme kalliiseen asumiseen kaupungeille? Mistä on kysymys? Mutta Glaser osoittaa tämän taloustieteilijänä, että nimenomaan internet-aikakaudella suurten kaupunkien kasvu on vain kiihtynyt. Ja tämä niin kuin kohtaamisen ja läheisyyden
lisäarvo taloudellisesti ja sosiaalisesti on vaan korostunut. Ja se on eräänlainen paradoksi, mutta sen tausta on puhtaasti ikään kuin taloustieteellinen. Osmo Soininvaara kirjoitti niitä erittäin fiksusti suppean kolumnin Suomen Kuvalehdessä numero 20, oliko se 15. toukokuuta, aika tuore numero, jos joku ei sitä lukenut, niin katsokaa vaikka tästä kirjastosta, varmaan löytyy, jonka otsikko oli Teollisuuskaupungista sityksiin. Ja hän otti siinä, niin kuin, että missä tämä parhaiten Suomessa tällä hetkellä näkyy, tämä maailmanlaajuisen kaupungistumisen niin kuin aalto, mihin se fokusoituu, Tampereen, Teollisuuskaupungista sityksiin. Sehän ei siis tarkoita sitä, että kaikki entiset teollisuuskaupungit muuttuisivat sityksi tai alkaisivat menestyä. Päinvastoin hyvin suuri osa entisen aikakauden suurista kaupungeista on taantuvia tällä hetkellä, koska eivät kykene muuntautumaan. Meillä on loistavia esimerkkejä kaupungeista, jotka kykenevät. Soininvaaran mielestä Tampere on niistä niin kuin parhaita esimerkkejä ja se objektiivisesti ottaen sitä onkin. Ja silloin tullaan siis siihen, että mikä se on se hunaja, joka sinne vetää? Mikä kumma se on? Sen täytyy jollakin tavalla olla miellyttävä, kiva. Ihmiset haluaa, tahtoo, ne vaan tulee. Ne tulee Tampereelle jopa vaikka työttömyysaste kuulemaan 18% tai mitä se on. Sehän on siis ihan järkyttävä. Luulisin, että kukaan kaikki lähtisi pois. Ei, porukka vaan virtaa Tampereelle. Siinä on jotain. Siinä on jotain lähes käsittämätöntä, asiantuntija. En tiedä, mistä siinä on kysymys, mutta Soininvaara ja Glaser on yrittänyt sitä selittää. Okei. Suomessa tämä maailmanlaajuinen kaupungistuminen näkyy. Meillä on ollut paljon unelmia poliittisella tasolla siitä, että eikö tämä nyt olisi jo ohi, eikö tämä nyt jo riittää. Siis olisi terveempää ja kivampaa asua maaseudulla ja lähellä energialähteitä ja kaikki polttaisi vaan tontiltaan puita ja näin. Ja vielä kun tuli tämä internet, eikö se olisi myöskin mahdollista. Mutta että kaikki merkit viittaa siihen, että tämä kaupungistuminen, joka on tähän mennessä Suomessa tapahtunut, se tulee jatkumaan. Yhtenä syynä siis se, että Suomi on läntisen Euroopan vähiten kaupungistuneita maita edelleenkin. Ja meillä on tavallaan niin kuin kaupungistumisvaraa aika paljon. Mutta kun me katsotaan Ruotsia tuossa vieressä, mitä siellä tapahtuu, siellä kaupungistuminen suuriin kaupunkeihin, väestövirtaaminen on ihan yhtä voimakasta kuin Suomessakin edelleen, vaikka se on paljon kaupungistuneempi jo lähtökohtaisesti kuin Suomi. Eli kun se on 20-30 vuotta meitä edellä, siellä se edelleen jatkuu, niin ennustus on se Seppo Laaksolla, taloustieteilijällä, joka myöskin on kotoisin meiltä Helsingin kaupungin tietokeskuksesta itse asiassa, alun perin, niin hän teki nyt yhdessä meidän MDI-projektissa niin kuin ennusteen ekonometrisesti, että miten Suomen kaupungistuminen etenee, ja hänen laskelmansa mukaan 7 Suomen suurinta kaupunkia yhteen laskettuna kasvaa melko tasan miljoonalla ihmisellä vuoteen 2050 mennessä. 2050 mennessä on jonkun mielestä kaukana, se on 35 vuoden päästä. Mä ainakin muistan hirveän hyvin vuoden 80, mä olin silloin ollut jo 10 vuotta Helsingin kaupungin virkamiehen, olin tietokeskuksessa tilastopäällikkönä ja mä olin tosi fiksu. Ja se oli ihan äskettäin mun mielestä. Eli 2050 on lähellä, vaikka mä en siitä tule näkemään, mutta monet teistä tulee sen näkemään. Ja silloin meillä on 7 suurimmassa kaupungissa noin 1 000 000 asukasta enemmän kuin nyt. Se vauhti ei ole kova verrattuna siihen, mitä se oli. Se on pikkusen hitaampi kuin meillä oli viimeisen 35 vuoden aikana tai sotien jälkeen. Ja Seppo Laakso teki kuvan vuodesta 60 vuoteen 2050. 7 suurinta kaupunkia. Se on melko suora jana. Täysin riippumatta siitä, minkä merkkinen poliittinen hallitus Suomessa on ollut, kun on ollut pääministerinä ja kuka minäkin ministerinä, kuka on ollut vallassa tai ei. Kaupungistuminen edelleen. Mari Vaattovaara, kaupunkimaantieteen professori, sanoi viime viikolla radio-ohjelmassa, en tiedä katuuko, mutta oli sanonut edes kuitenkin, että tämä on luonnonvoima, kun häntä kysyttiin. Että tähän ei voi sori vaikuttaa, näin tapahtuu. Tämä on luonnonvoima. Siinä on pikkusen sellaisia niin kuin elementtejä. No tuo, mä opin sen viime vuonna, kun julkistettiin siis tämä Tampereen kaupunkiseudun rakennesuunnitelma.
rakennesuunnitelma. Ja sain olla mukana jossain tilaisuudessa, missä sitä arvioitiin, että Tampereen kaupunkiseudun väkiluku ylittää 500 000 rajan vuonna 2042. Ja sehän ei ole, sehän on tosi lähellä. Ja mä oon sen jälkeen kaikki sanonut, että Tampereesta tulee 1 000 000 kaupunki vuonna 2042. Eli 0,5, se on jo 1 000 000 kaupunki. Siinä on se raja. Sen jälkeen saat 1 000 000 kaupunki. Muistakaa tämä Tampereella, että nyt jo puheessa. Ja nyt aina kun mä puhun siis 7 suurimmasta kaupungista ja Tampereesta, niin mä tarkoitan työssäkäyntialuetta. Koska meidän kaupungithan jakautuu kuntiin historiallisista syistä, miten sattuu. Oulussa ne on melkein kaikki jo saman kaupungin alla. Turussa on erittäin repaleinen Turku, joka jakaantuu lähes 20 kuntaan. Tampereella te tiedätte itse, mikä on tilanne tässä suhteessa. Tämä Tampereen dynamiikka on hämmästyttävä, niin kuin jo äsken tuossa totesin. Osmo Soininvaaran, toi on sitaatti Osmo Soininvaaralta Suomen Kuvalehdestä, että kilpailusta Tampereen ja Turun välillä ei kannata edes puhua, koska se on ajat sitten ratkennut. Tampere menee ihan eri rataa kuin Turku, joka polkee niin kuin paikallaan jostain syystä. Nyt mä jouduin tutkimaan, nyt mulle viime viikolla esitys tuolla kiinteistö- ja rakennusalan foorumissa, jouduin tutkimaan niin kuin Timo Aron aineistojen pohjalta, oliko siis sinunkin kuva Timo Aron, en tiedä, mutta Timo Aron on meidän mahtava niin kuin tietäjä. Kyllä ne alakerran pallot on. Niin, Timo Aron aineistojen pohjalta laskin sitten tarkkaan, että miten on viimeisen 5 vuoden aikana, tasan 5 vuotta tästä taaksepäin, vuodet 2010, 11, 12, 13, 14, 5 vuotta, miten on Suomen kaupunkiseudut niin kuin väestöllisesti kasvanut. Se kasvuhan on ollut railakasta, mutta että siinä näkyy se, että kotimainen muuttovoitto, joka on yksi keskeinen osa väestön kasvua, se on suhteessa kaikkein suurinta Tampereen seudulla. Tampere on siis Suomen ykkönen vetovoimassa. Tähän on tullut moneen kertaan esille myöskin kysely- ja mielipidetutkimuksissa, että kun suomalaiset kysytään, että mistä haluaisit asua, jos et asuisi just siinä, missä nyt asut, niin mikä olisi se paras? Tampere on se yleisin vastaus sillä kohtaa. Ja kotimaisessa muuttoliikkeessä Tampere on ykkönen. Syntyneiden enemmyys on tietysti erittäin tärkeä voima Suomen kaupungistumisessa tällä hetkellä, että monelta jää huomaamatta. Tämä ei ole vain muuttoliikettä, vaan suurilla kaupunkiseuduilla väestörakenne on sellainen, että siellä syntyy lapsia paljon enemmän kuin ihmisiä kuolee. Ja sitten taas maaseudulla pikkukaupungista on tasan päinvastoin. Eli vaikka muuttoliike kääntyisi Kainuulle voitolliseksi heti, niin väestö vaan jatkaisi vähenemistään, koska se on niin huikea se kuolleiden enemmyys. Samoin esimerkiksi Kouvolassa, joka on tämmöinen teollisuuskaupungista sitiksi, melkein 100 000 asukasta muuten, Kouvola, 80 000, mitä se on nykyään se uusi Kouvola, niin syntyneiden vähemmyydessä, eli kuolleiden enemmyydessä, se on Suomen ykkönen tällä hetkellä lapsuuden luvuissa, on järkyttävää, ja muuttotappiossa. Ja kysyn vaan, minkä takia kotimainen muuttovoitto Tampereella on näin valtava, kun esimerkiksi Kouvolassa, jossa työttömyysaste on vain 15%, siellä tehtaat tosi meni nurin ja porukka lähti pois, mutta työttömyysaste on vain 15%, siellä väki vähenee rajusti. Miksi ne ei mene Kouvolaan? Miksi ne tulee Tampereen? Miksi? Koska Tampere on niin kiva kaupunki, on se syy. Ja sehän on siis se, että muuttoliikkeestähän ylivoimainen valtaosa on 18-30-vuotiaita. Tai 18-28-vuotiaita. 10-vuotiskohortti, joka muuttaa. Kaikki muut enimmäkseen vaan haaveilee ja pysyy paikallaan. Ja se tekee sen, että se ikäluokka päättää. Ja se ikäluokka nyt on päättänyt Tampereen suhteessa Kouvolaan ja moneen muuhun paikkaan. Ulkomainen muuttovoitto on Turun tuki ja turva. Siinä se pesee Tampereen, josta Tampereen voi tietysti miettiä, minkä takia ulkomainen muuttovoitto on täällä pienempi kuin monessa muussa kaupungissa. Ja Oulu on aivan ylivoimainen sinne siis syntyneiden enemmän. Tiedätte lestaaviolaiset kaikki siellä niissä kunnissa, niin se on ihan, se dynamiikka on ihan hurja. Se on ihan eri maailmasta. Helsingin seudulla on nämä kaikki 3 palloa, joista
väestönmuutos koostuu, siis kotimainen muuttovoitto, ulkomainen muuttovoitto ja syntyneiden enemmyys. Kaikki on niin kuin suurin piirtein yhtä suuria kolmassa väestössä. Tampereella kotimainen muuttovoitto on melkein puolet väestönkasvusta. Suomen vetovoimaisi. Työttömyysparadoksi, jota voi ihmetellä. Ja tässä tilanteessa ollaan, Tampere kasvaa. Ja nyt on se iso kysymys sitten, että mihin suuntaan se kasvaa. Pikkusen olen ollut havaitsevina, että urbaani Tampereen mielestä se kasvaa sisäänpäin. Ja sitten jonkun toi kiinteistöliiton mielestä se ehkä kasvaa ulospäin. En tiedä, mitä mieltä tässä ollaan, mutta että jos nyt edelleen analysoidaan näitä Suomen suurimpia kaupunkeja, mitä on tapahtumassa, niin Helsingin seudulla viimeisen 10 vuoden aikana, jo ennen finanssikriisiä ja suurta lamaa, niin tapahtui käänne. Eli Helsinki kuntana, keskuskaupunkina kasvaa nopeammin kuin muut. Espoo kasvaa vielä aika voimakkaasti, mutta kaikki muut, Vantaa mukaan luettuna, no siellä tapahtunut käänne kehäradan jälkeen, mutta että nyt viimeiset 10 vuotta Vantaa. Ja sitten kaikki nämä mainiot kehyskunnat, Nurmijärvi mukaan luettuna, ovat kasvaneet hyvin hitaasti viimeiset 10 vuotta. Eli siellä on erittäin selvä niin kuin se ison kasvun suuntaus on kohti Helsinkiä. Se Helsinkihän oli siis 500 000 siitä miljoonasta vuoteen 2050. Helsinki oli 500 000, kaikille muille jäi 2,5 miljoonaa, Tampere tulee ottamaan siitä isoimman osan. Mutta Tampereella ei ole tapahtunut näin niin kuin Helsingin seudulla, että se olisi muuttoliike suuntautunut enemmän Tampereelle. Tampereella varsin se on niin melkein 50-50, Tampere ja sitten naapurikunnat. Eli Pirkkala, Ylöjärvi ja Lempäälä ovat hyvin vahvoja täällä ympäristössä suhteessa siihen, mikä on Helsingin seudulla tällä hetkellä tilanne. Joo, ihan mä oon Kimmo Kurunaki Tampereen kaupunkiseudun kuntayhtymästä. Ja tunnet kyllä nämä tutkimusasiat paremmin. Mulla on nyt numero hyvin muistissa, koska viime vai toissa viikolla seutuhallitus hyväksyi maaliseurantaraportin, eli maankäytön asumisen liikenteen raportin koskien viime vuotta. Ja toi on ihan totta, että Tampereen naapurikunnat on niin kuin Suomen mittakaavassa tosi vahvasti edelleenkin kasvaa, mutta tuossa 5-6 vuotta takaperin, niin seudulla asetettiin tällainen puolivirallinen tavoite, että kasvusta vähintään puolet pitäisi olla Tampereelle. Seudun kasvusta vähintään puolet Tampereelle. Viime vuonna 63%, toissa vuonna 66%, eli kyllä tämä aika vahva on nyt tämä keskuskaupungin veto ollut ihan viime vuosina. Joo, ja minä puhuin nyt viimeiset 5 vuotta könttää nostettuna, ja tämän vuoden lukuja siinä ei edes ollut, että näin varmaan on, että se trendi on kääntymässä. Ihan niin kuin numeroiden vallassa myöskin täällä samalla tavalla kuin muilla suurilla kaupungin seuduilla. Ja tämä, mistä nyt Helsingin seudulla ja varsinkin siellä kiinteistö- ja rakennusalan foorumissa paljon puhuttiin, että onko tämä suhdanneilmiö? Tämä on vaan tämä, meillä menee nyt taloudellisesti niin huonosti, että tämän takia pientalon rakentaminen on hyytynyt ympäröivillä alueilla. Vai onko tämä kysymys niin kuin pysyvämmästä käänteestä, joka liittyy elämäntapojen muutokseen, uuteen sukupolveen, lisää kaupunkia sinne ja tänne liikkeisiin ja näin poispäin. Minun väite on, että tässä on kysymyksessä pysyvämpi käänne. Ja mulla on siihen 4 perustelua, jotka esitän. Kohta 1. Suomessa, ja mun alkuperäinen tausta on siis sosiologi ja väestötieteilijä, ja mä pyörittelen mielellään edelleen näitä väestölukuja, niin kuin Timo Arokin, ja jotain luulen niistä ymmärtävinä, niin varsin helppo on ymmärtää kysymystä suurista ikäluokista. Siis meitä ei nyt niin monta täällä nyt ole tätä, joka joka paikassa kaiken aikaa on ollut valtaamassa niin kuin asemat, ja nyt olemme kylläkin lähinnä valtaamassa noin eläkemarkkinat. Ja tähän liittyy siis se, että meidän sukupolvi on viimeisen 40 vuoden aikana rakentanut kaikkien suurten kaupunkien ympäristöön rivitalo- ja omakotitalomatot. Me olemme kaikki toteuttaneet unelmamme ja rakentaneet sinne ne talomme. Ja minäkin asun edelleen jossain Helsingin Paloheimessä tämmöisessä ja näin. Mutta että
tässä on kaksi asiaa. On erittäin selvästi meidänkin naapurustossa siellä nähtävissä se, että kaikki mun ikäiset naapurit nyt pakenee sieltä pientalolla ja ostaa sieltä raitiovaunupysäkin tai aseman läheltä jostain kerrostaloasuntoa. Eikä enää luo lunta eikä näin, ja sitten kun tuli vähän lonkkavaivaa ynnä muuta. Ja sitten nyt kun mennään tästä 10 vuotta ja 20 vuotta eteenpäin, meidän ikäluokkamme on luopunut niistä omakotitaloista joko sen takia, että on muuttanut muualle, tai sitten tulee se ikävä tosiasia vastaan, että elämä loppuu. Ja väestötieteilijä voi puhua tämmöisistä ihan neutraalista. Eli poistumme kuvioista, me suuret ikäluokat sieltä. Tulee valtava lisätarjonta, on jo tapahtumassa. Meillä on omakotitaloja, rivitaloja, ihan sama kuin kesämökkejä. Hesarissa oli juttu, että Suomen kesämökit ovat jo melkein rakennetut. Eli kova tarjonta on sieltä tulossa, myöskin omakoti, rivitalo. Tarkoittaa sitä, että siellä pitää olla tosi kova kysyntä nuorisolla niihin, jotta ne hinnat pysyisivät ennallaan. Sitä on sitä kysyntää, mutta se ei ole niin iso se ikäluokka. Ja kun siellä on vielä tämä kolmas kohta, jonkin verran havaittavissa elämäntapojen, mitä mä kutsun elämäntapojen sukupolvenvaihdokseksi. Ei enää halutakaan ehkä sitä omakotitalon unelmaa niin paljon kuin tämä meidän ikäluokkamme sitä halusi. Vaan siellä on isompi joukko, joka ei enää mene edes autokouluun kuulemma ja pärjää yhdellä autolla eikä kahdella, tällä tai kolmella, niin kuin meidän perheissämme piti olla ja näin poispäin. Ja nämä yhdessä tarkoittaa sitä, että siellä tulee olemaan erittäin paljon sitä, ne on paljolti jo rakennettu ne omakotitalot. Totta kai sitä tapahtuu, koska niin kuin Matti Kortteinen on todistanut meidänkin tässä kaupunkipolitiikan tiekartassa, jonka teimme tässä keväällä, niin että edelleenkin, kun katsotaan sosiologisessa tutkimuksessa nuorten asumistoiveita, edelleenkin omakotitalotoive on valtavirta Suomessa. Edelleenkin se on valtavirta. Mutta kun ikäluokka on pienentynyt ja se ei ole enää niin valtavirta kuin ennen, niin sieltä, ja täällä on paljon tätä tarjontaa, niin se on pysyväisempi ilmiö, tämä omakotitalon rakentamisen romahdus, niin kuin rakennusalalla 15 000 omakotitaloa rakennettiin Suomessa 10 vuotta sitten, tänä vuonna arvio on 4 000. Se oli 6 000 vielä pari vuotta sitten. Ja siihen yhtenä syynä on sitten tämä mun kakkospointti, jonka mä oon oppinut Ari Paunalta, Hyvä Pankin toimitusjohtajalta. Ei saa lainaa enää ollenkaan sillä tavalla kuin aikaisemmin omakotitalon rakentamiseen, koska nyt pankit joutuu katsoa riskejä ihan toisella tavalla, pitää olla vakavaraisuussäännökset on muuttunut, ja pankit katsoo pitkän aikavälin arvonkehitystä. Jos on vähänkin arvelua, että siellä saattaa arvot liukua alaspäin suuren tarjonnan tai vähäisen kysynnän johdossa pientalomatoissa, sinne ei saa, niin aikaisemmin se on 100%, nyt se on 50-80%, kun voi saada lainaa siitä arvosta. Tämä leikkaa pysyvästi, tämä on pysyvä ilmiö, se leikkaa siitä, se ei ole lama ilmiö. Ja sitten tietenkin tämä liikkuminen palveluina, johon Jouni osaa sen paremmin, minun ei tarvitse mennä siihen ollenkaan. Mutta tällaiset ilmiöt tekee sen, että summa summarum, suurten kaupunkien kasvu sisäänpäin on fakta lähivuosikymmeniä. Siitä jää naapurialueillekin kyllä, mutta että tämä on jonkinlainen niin käänne on tapahtunut. Mä lopetan tähän, mun lopetan puheenvuoron kollegalleni. Olen ylpeä siitä, että mulla on kollegana Timo Hämälän niminen kaveri, joka on mä en edes tiedä Timo kuinka vanha. Onko sulla paljon ikä? Jossain kolme? Ei taida kolme tyyppiä. Mutta tällainen kollega, kaveri, työtoveri itse asiassa nykyään. Niin hän puhuu sitten näistä kansanliikkeistä ja jimmy-ilmiöstä, jota osa teistäkin ehkä edustaa. Mutta mun täytyy sanoa, että olen läheltä nähnyt, mitä Helsingissä on tapahtunut viimeisen vajaan 10 vuoden aikana tässä asiassa, tässä niin kuin kaupunkikulttuurin renesanssiksi ehkä kutsuisin. Musta niin kuin paras lukemisto, jota voin kaikille suositella, että mistä siinä on kysymys, on Hella Hernbergin toimittama kirja Helsinki Beyond Dreams, joka kertoo Hellalla on tiettävästi juuri ja Tampereella, niin kertoo tästä, että
että mistä siinä on kysymys. Esimerkkein, siinä on monia kirjoittajia. Siinä on Timo Santala, joka loi ravintolapäivän. Siellä on Kallioliikkeen perustajat. Siellä on tällaisia niin kuin tyyppejä, jotka panivat toimeen. Mä muistan, kun mä olin nyt elinkeinojohtajana. Mäkin tulin jostain Culminatum Innovationista sinne. Mä olin välillä siellä, että innovaatiot on se kunnollisen elinkeinopolitiikan juttu. Ei, mä opin hyvin nopeasti, että se on tapahtumat ja se on hauska kaupunki. Kaupunginvaltuus otti strategia vuonna 2009. Hauska kaupunki on niin kuin Helsingin se pääasia, mitä elinkeinopolitiikalla ajetaan, että porukka niin kuin haluaa olla täällä, tulla tänne, omat vieraat, matkailijat ja kaikki. Ja kaupunki perusti tapahtumajutsi, joka alettiin markkinoida. Huomattiin nopeasti, ettei narulla voi työntää, mutta samaan aikaan jengi teki sen itse. Mopo karkasi kaupungin elinkeinojohdon käsistä ja porukka alkoi tehdä sitä niin kuin itse. Ja nyt siihen liittyy muun muassa se porukka, johon törmäsin viime syksynä, jossa osoittautui olla paikalla Timo Hämäläinen yhtenä toimijana, nimittäin varjoyleiskaava porukka. Timo, jatkassa tästä. Saa kysyä, saa väittää vastaan. Kysymyksiin. Olen paikalla koko illan. Kiitos, Eero. Kiitos paljon. Tämä oli huikeeta. Kiitos. Ja on tila paikalla loppuun saakka, niin kysymyksiä voi esittää näiden esitysten jälkeen sitten. Hyvää alkuiltaa kaikille. Sainkin tuossa vähän esittelyjä. Eli on Timo Hämäläinen ja samasta putiikista kuin Eero, mutta sen lisäksi mä toimin myös kaupunkiblokkarina. Kirjoitan sen englanninkielisen blogin, joka löytyy osoitteesta urbanfinland.com. Ja siellä käsittelen kaupunkisuunnittelua, suomalaisia kaupunkisuunnitteluasioita. Guardian lehti noterasi otsen viime vuonna Timo Hämäläisen yhdeksi maailman parhaista kaupunkiblokkareista. Ja sitten toisaalta, kuten mainittiin, niin kuulun myös Urban Helsinki-kollektiiviin, joka on Helsingissä sitten lähtenyt tämmöiselle kaupunkiaktivismitoimintaan ihan hands on enemmän kuin että on vaan tätä netistä löytyvää lisää kaupunkia Tampereelta keskustelua. Meillä oli siitä, tuli sinne fiilis, että täytyy tehdä jotain. Ja lähdettiin sitten varjokaavoittamaan. Ja mä palaan siihen vielä. Mutta tänään mä haluan tässä mun puheenvuorossa puhua siitä, että miten kun on tää Eeron mainitsema ilmiö, että kaupunki kasvaa sisäänpäin, on uudet sukupolvet, uudenlaisia arvoja tulee vallan kahvaan tai ylipäätään asuntomarkkinoille ja muualle, niin miten tämä liittyy kaupunkikehittämiseen, tämmöinen do-it-yourself-kulttuuri, ja missä ne rajapinnat menee. Ja yksi, minkä mä oon nyt tässä hiljattain löytänyt, tämä on vähän semmoinen aihepiiri, mikä on ollut semmoinen mun hahmoton. Siinä puhutaan paljon, kellään ei oikein mitään semmoista tarkkaa sanottavaa siitä. Mutta tässä hiljattain olen löytänyt tämmöisen tactical urbanism konseptin, jota Mike Lydon ja Anthony Garcia on vienyt eteenpäin. Se mun mielestä hyvin antaa hyvät raamit ja mä luulen, että Nataliakin tulee tästä vielä puhumaan huomasin tuossa otsikossa. Mutta tulee pahan selväksi sitten kaikki. Ja sitten mä käyn pari esimerkkikeissiä läpi, että toinen on tämä varjoyleiskaava ja sitten toinen on Hollannista yksi, että miten, minkälaisena nämä näyttäytyy, minkälaisena interventiona tätä kaupunkiaktivismia, kaupunkikehitys, niin kuin yhteispeliä voi nähdä. Ja ehkä se voi inspiroida sitten tätä työpajaakin jollain tavalla. Ja nyt ensimmäiseksi kun on tämä muuttuva tilanne, uudenlaista kysyntää ikään kuin
kaupunkimarkkinoille, mitä sieltä haetaan, niin myös se tekee vaatimuksia suunnittelijoille, että minkälaista tarjontaa pitäisi olla. Ja mä käyn tässä nopeasti vähän läpi, että mitä tämä niinku tarkoittaa, että kun mennään tähän urbaanien asumisen kuvioihin, mikä tietysti tässä piirissä luulisi olevan jo aika hyvin esillä, mutta varmuuden vuoksi. Että yksi selkeä, vaan kolme asiaa mun mielestä, mikä erityisesti tulee esiin. Ja niistä ensimmäinen on tämä on tiiveys ja saavutettavuus. Eli tässä Eeron mainitsemalla suurten ikäluokkien aikakaudella kaupunki on rakennettu niin, että on tehty erillisiä alueita tämmöisellä niin metsälähiöideologialla, se kaupungin levittäytyy ulospäin. Ja sen johdosta mihinkään ei oikein tule sellaista riittävää niin kuin kriittistä massaa, että voi luoda tarpeeksi palveluja, mikä sitten houkuttaisi. Mikä nyt tietysti tässä niin kuin keskustassa on fyysinen tavan tarjonta, niin semmoista on hyvin vaikea tehdä mihinkään, koska on vaan niin vähän ihmisiä niin kaukana toisistaan. Niin sen muuta tulee painetta rakentaa parsia yhteen näitä erillisiä saarekkeita, sitten muun muassa sisääntuloväyliä ja joukkoliikenteen solmukohtiin. Tänään tässä erityisesti korostuu, että missä fyysisesti näitä urbanisointihankkeita nähdään tulevaisuudessa, paitsi tietysti myös tähdysrakentaminen on keskustassa. Ja sanotaan, mikä, jos te puhutaan, että mikä on tiivistä, niin Suomessa meillä on todistetusti on houkuttelevaa kaupunkiympäristöä. On esimerkiksi semmoinen, mikä on 10-20 000 asukasta per 4 kilometri ja sitten 5 000-10 000 työpaikkaa per 4 kilometri. Tämä tarkoittaa siis esimerkiksi Helsingin kantakaupunki, Punavuori, Ullanlinna. Nämä on semmoisia alueita, että jos puhutaan tässä niin kuin reaalimaailman kaupunkisuunnittelusta, niin tämmöistä luvuista myös pitäisi puhua muiden arvojen ohella, että se selkeästi tuottaa sellaista ympäristöä, missä voi olla kaupunkipalveluja. Ja sitten toinen ydinulottuvuus on toimintojen sekoittaminen. Eli mehän totutusti puhutaan asuinalueista ja työpaikka-alueista. Meillä on sen systeemi, että kaikki lähtökohtaisesti ajatellaan, että se toimii vähän erillään toisistaan, mikä ei ole sitten ehkä hirveän järkevää, koska se tuottaa myös sitä, että on pakko liikkua hirveästi paikasta toiseen. Ja usein, kun se yhdistetään tähän väliään rakentamiseen, niin myös tarkoittaa sitä, että on hyvin pakko liikkua autolla paikasta toiseen. Ja sitten tulee tämmöistä väyläympäristöä paljon, yksipuolisia alueita, se on vain pelkkää asumista. Ja parempi ratkaisu olisi luonnollisesti, niin kuin nyt tämmöisessä tilassa, missä mekin ollaan tässä keskustassa, niin sekoittaa toimintoja niin, että ne ei ole niin jyrkkiä rajoja sillä, että mitä voi olla missäkin, ja tähän koittaa tähän joustavia ratkaisuja, että asiat voi muuttua vuosien varrella, eikä lukita mihinkään. Ja näistä Helsingissä esimerkiksi on ollut paljon keskustelua tästä, että miten voi, että jos on yritysalue, että voiko se asua kukaan, varsinkin Herttoniemen yritysalueella, että on tunnettu tämmöisen autokaupan ja korjaustoimintojen alueena. Siitä on paljon, että ei siellä voi missään nimessä olla asumista, vaikka se on siellä. Sitten taisi katsoa Helsingin kantakaupunkia, niin siellä on ihan sulassa sovussa on tämmöisiä metroautokauppoja, mitä ei koskaan mainita kuitenkaan. Ja sitten kolmantena ulottuvuutena korostuu tämä katutilojen ja julkisten ulkotilojen laatu. Eli rakentaa tiiviisti on käytännössä rakennetun ympäristön tämmöiset ulottuvuudet tai arvot. Tässä pehmeät jutut tulee paljon selkeämmin esille. Tämä kuva on tuolta Brysselistä. Ja
jos tämmöistä sinne usein halutaan niin urbaanissa asumisessa, että on palveluja lähellä, pystytään kevyellä liikenteellä, kävellen, pyörällä saavuttaa niitä paljon. Ja sitten tälleen niin kuin julkisivu mielessä katutilassa ensimmäiset 3 metriä tulee hyvin tärkeiksi ja että tavallaan maisema vaihtuu. Että muuten on uhkana, että sitten vaan tehdään ikään kuin tiivistä lähiöä, että sieltä, että jos rakennetaan sen alueen, missä ei ole näitä, niin ei se sitten kuitenkaan se urbaanin asujan mielestä ole enää sama asia tietenkään. Mun mielestä Helsingissä on hyvä esimerkki tästä rakentuva Kaltosataman alue, missä tehdään periaatteessa tiivistä, mutta koska se tehdään jättimäinen kauppakeskus siihen viereen, ei korttelei, ei tule mitään palveluita, pelkkää tiiliseinää. Mun mielestä tämä perustanlaatuinen kysymys, että onko se sitten loppujen lopuksi niin kestävä ratkaisu ja haluttava alue, että jos asutaan semmoisessa. Osaatko sanoa, koska toihan on ihan metsälähiöratkaisu siinä mielessä, että palvelut on yhdessä paikassa niin kuin lähiöostarilla, että miksi tällaiseen on päädytty noin niin kuin 2010-luvulla? Oletko pohtinut asiaa? Niin, no mä ajattelin, siitähän on päätökset on tietysti tehty jo kauan aikaisemmin, vähän niin kuin täälläkin tämä Ratinan kauppakeskus nyt rakentuu, mutta päätettiin jo ajat sitten, kun ehkä näistä asioista ei vielä keskusteltu paljon. Mä voin auttaa. Mä luulen tietäväni yhden syyn, eli sehän tulee metroaseman, Kaasataman metroaseman yhteyteen. Ja se on eräänlainen niin kuin suunnittelijoiden mielessä se on niin kuin vastaveto automarketeille, että se on paljon pienempi kuin sen takia se kannattaisi ottaa siihen, eikä siinä ajateltu sitä omaa aluetta, vaan koko metron vartta. Että tämä oli varmaan se logiikka siinä, mutta lopputulos on just toi, että taas niin kuin Jätkäsaaressahan on toinen konsepti ja siellä todennäköisesti tulee niitä korttelikaa. Se on paljon parempi. Nämä on niin kuin ne, tavallaan nyt kun on tämä uusi asumisen kulttuuri on tulossa esiin ja kaupungin kasvaa sisäänpäin, niin tämmöisistä suunnittelukysymyksistä aletaan puhumaan ja tämä nyt alkaa olla ihan myös niin kuin myös Tampereella, Helsingissä, monessa kaupungissa tämä on itse asiassa niin kuin suunnittelussa semmoinen, että tämmöisistä asioista puhutaan, että niitä halutaan myös päättäjätasolla, virkamiestasolla ja näin kansalaisyhteiskuntatasolla. Mutta sitten totuus on se, että iso laiva kääntyy hitaasti. Tämä järjestelmä, mikä me ollaan tehty ja tavallaan sen takana olevat arvot, niin ei sitten niin kuin ihan tälleen sormia napsautamalla vaihdeta, että mitä me aletaan tekemään. Että tässä Eero mainitsi näistä sukupuolten välisistä eroista, niin edelleen se on, että moni kuitenkin kokee kaupunkiasumisen jollain toisella tapaa. Sitä laivan hidasta kääntymistä edesauttaa se, että nyt sitten vielä niin kuin julkisia palveluja sijoitetaan niin kuin samaan paikkaan kuin missä yksityiset palvelut on, mikä on sinänsä ihan perusteltu, jos ajatellaan vain niin kuin sillä logiikalla, että yksi tie, kaksi asiaa, mutta kun se yksi tie vie monta kertaa keskustojen ulkopuolelle kauppakeskuksiin ja marketteihin, niin siis siltä tällä niin kuin julkisten toimintojen sijoittamisellahan vaan oikeasti niin kuin painetaan enemmän vielä paikkaa siihen. Tämä ei ole vain niin kuin pahaa markkinalogiikkaa, vaan se on myöskin kyvyttömyyttä nähdä, että siis niin kuin huomata se, että sen mukaan ei välttämättä tarvitse kaikkia muuta toimintaa siitä. Kyllä. Ja sitten taas tämä meidän suunnittelujärjestelmä, mikä on kehitetty, niin se on totuus on, että se on hyvin byrokraattinen. Asiat liikkuu hyvin hitaasti, niin kuin tässäkin nyt vaikka Kaltosatama on suunniteltu kauan sitten, ja nyt siellä vasta oikeasti tehdään jotain. Ja ylipäätään, jos halutaan mikä tahansa hanke, niin ne on nykyään yleensä hyvin suuria ja jättikokoisia. Ja sitten niihin liittyy valtavasti kaiken maailman arviointeja, mikä sinänsä ei ole huono asia, mutta se kuitenkin on ulottuvuus, että siinä kestää. Sen vaaditaan sitten lisää arviointeja, kun yhdet on tehty jostain toista näkökulmasta, joko sitä mieltä, että taas ei ole tarpeeksi ja arvioitu. Ja sitten toisaalta näihin jättihankkeisiin liittyy se, että nämä osallistumisprosessit on aika pinnallisia, että ihmiset kokee
uskon, että täälläkin moni kokee, että kuitenkin se kaupungin tekemä suunnittelu ei ole kauhean lähellä ihmistä. Ja näissä isoissa projekteissa se korostuu, että päätökset kuitenkin tekee joku muu, vaikka kuinka ihmisiä kuultaisi. Niin, tämä nyt tavallaan on se realiteetti. Ja sitten modernistisen näiden sankariarkkitehtien tavallaan tämmöisen filosofian jälki niin kuin perustana on tai usein, että just mikä liittyy myös tähän osallistumiseen, että suunnitelmia tehdään tämmöisellä design, defend mentaliteetillä. Eli ensin tehdään jonkinlainen ehdotus ja sitten vasta ehkä kuunnellaan ihmisiä, mutta ei kuitenkaan koskaan niin, että niitä tehtäisiin vaan silleen, että ensin keskustellaan siitä, että mikä tässä nyt olisi järkevintä ja sitten luonnostellaan sitä jotenkin. Ja sitten yksi ulottuvuus, mikä varsinkin nyt ihan viime aikoina on tullut, on tämä resurssit. Eli taloudellinen tilanne ei ole enää ihan huippuhankkeita, ne jää hyvin vähän silleen kiikun kaakun, että viitsikäänkö tehdä vai eikö, pitää ehkä vähän miettiä, pohtia, eli prosessi pitenee. Tai sitten on niin pirstaloituneita rahoituslähteitä, että siinä kestää kauan saada ne sopivat rahat kasaan. Eli käytännössä tämmöiset tekee, että vaikka on nyt, sanotaan, puhutaan Eteläpuistosta tai tässä viime aikoina otsikoissa ollut tämä Hämeenkadun elävöittäminen, niin se on mun mielestä hyvä tämmöinen manifestaatio tästä tavallaan ilmiöstä tavalla, että se on hyvin vaikeaa näissä, tässä ympäristössä saada tämmöiselle urbanismihankkeelle riittävää poliittista ja tai taloudellista tukea. Eli tässähän oli niin, että vaikka kaupunki niin kun ajaa hyvin tämmöistä urbaania näkökulmaa, haluaa tehdä viihtyisää kaupunkitilaa täysin fiksua, mutta sitten tässä just tulee yrittäjät keskustan alueelta yhtäkkiä ilmoittaa, että meille ei käykään tämä ja alkaa vaikuttaa päätöksentekoprosessiin. Ja meinas käydä niin, että se torppaantui koko seuraava vaihe. Ja tämä on niin kuin iso uhka monessa, että saada se ikään kuin koalitio kasaan poliittisesti ja sitten taloudellisesti. Mutta sitten tässä vaiheessa nimenomaan, jos puhutaan just tästä kaupunkisuunnittelukuviosta, niin kaupunkiaktivismi tulee tämmöiseksi tärkeäksi voimavaraksi. Tätä kaupunkiaktivismiahan on siis monta erilaista, niin kuin just Eero mainitsi näin, varsinkin kulttuuripuolella on ravintolapäivää ja muuta, mutta nämä nimenomaan tämä tactical urbanism, Laidonin ja Garcian konsepti keskittyy tähän kaupunkisuunnittelun näkökulmaan. Ja heidän teesinsä on se, että tämmöisillä pienillä, kevyillä ja muokattavilla kokeiluilla pystytään viemään eteenpäin näitä urbanismihankkeita. Ja siinä niin kuin ydinkysymys on se, että tässä käyttövoimana on se, että tuodaan lähelle asukkaita näillä pienillä kokeiluilla. Ihmiset pääsee vähän niin kuin tässä Tampereen Hämeenkadun tapauksessa, että nyt sehän on kuitenkin vielä kokeilua, sitten ihmiset pääsee näin kokeilemaan käsin, tuntemaan, että mitä se tarkoittaa. Hämeenkatu muuttuu joukkoliikennekaduksi. Ja se on kokeiluvaihe, niin sen pystytään vielä sitten perumaan, että ei kukaan käy käsillä tehdä jotain muuta. Ja sitten varmaan tulee tämä tekemisen kulttuuri muuttuu siitä design, present, defendistä enemmän tähän build, measure, learn. Eli koetaan tämmöistä niin kuin startup-ajattelusta tuotua ajattelutapaa, että voidaan muokata sitä suunnitelmaa sen mukaan, kun nähdään parhaaksi ja ei lukita ikuisesti johonkin tiettyyn ratkaisuun. Ja
tässä on tässä tactical urbanism, tuossa vaikka taktiset kokeilut, suomennos, mä en ole keksinyt, mikä se voi olla hyvin suomeksi, mutta ehkä taktiset kokeilut on hyvä, niin tämä Garcia ja Laidon sanoi, että se, sitä voi niinku tehdä myös kaupungit ja yritykset ja sitten kansalaiset. Ja kaupungin tapauksessa nimenomaan on just tämä Hämeenkatu esimerkki on hyvä, mutta näitä on ihan valtavasti maailmalta, että tulee koko ajan lisää. Esimerkiksi tänään oli Hesarissa tästä New Yorkin entisestä liikennesuunnittelupäälliköstä, ja siellä on ollut hyvin tunnettu keissi tämä Times Squarein muuttaminen jalankulkualueeksi. Et siellä nimenomaan kokeiltiin niin, että yön pimeänä tunteena kaupunki katkaisi, että tästä ei enää ajeta autolla, laitetaan vähän pöytiä ja muuta, katsotaan mitä tapahtuu. Ja siellä oli samanlaiset kuvia kuin tälläkin. Kaikki puhui, että ei tästä mitään tule, että jos sinun tehdään, että koko kaupunki tuhoutuu, hirveä liikenneruuhka ja kaupat kuolee. Mutta päinvastoin kävi, ei tullut mitään ruuhkia ja Times Square on suositumpi kuin koskaan. Ja se nosti sen top 10 maailman niin kuin arvokkaimpien kauppapaikkojen listalla. Ja sitten yritykset voi käytännössä niin kuin rakennus tässä. Rakennusyritykset voi tehdä tämmöisiä jonkinlaisia kokeiluja, ne voi jotain konseptia testata. En keksi heti, että minkälaisia. Itse asiassa Kallastamassa tulee, niin kun siellä kauppakeskus siellä rakentuu ja en tiedä, valmistuu joskus vuosien päästä, niin kuulemma myöhemmin tänä vuonna siihen tulee sen konttikauppakeskus sen tavallaan tämmöiseksi placeholderiksi siihen osoittamaan, että tänne tulee tällaista toimintaa. Jotain tämän tyyppistä voi olla tämä niin yrityslähtöiset taktiset kokeilut. Mutta sitten kaupunkiaktivistit, niin siinä tulee tämä, että ne voi joko omaehtoisesti lähteä viemään eteenpäin tätä hankkeita, tai sitten vähän niin kuin yhdistyen tähän kaupunkinäkökulmaan toimia tämmöisenä strategisena liittolaisena siinä, että saa sitä koalitiota vietyä eteenpäin niitä interventioita. Esimerkiksi nyt tässä Hämeenkatu-keississä, että jos siinä alun perin olisi ollut vaikka tyyliin urbaani Tampere tai lisää kaupunkia Tampereelle, yhteisöjä tai muita siinä mukana, niin se jo tuo niin kuin paljon näkyvyyttä sille koko asialle. Ja siinä kuitenkin aina pelataan tällä tämmöisiä ryhmillä. Ja yksi näkökulma nimenomaan tähän, että miksi nämä kaupunkilaiset on nyt pystyy viemään tai on ikään kuin uudenlaisena toimijana mukaan viemässä tai eteenpäin viemässä näitä asioita, on se, että on tämä enemmän tämmöistä do-it-yourself-kulttuuria. Eli ehkä sitten ikäpyramidin nuori kolmannes on jotenkin avoimempi tarttumaan itse toimiin, eikä ikään kuin tämmöisen perinteisen vaikuttamisen kautta halua viedä itseään kiinnostavia asioita eteenpäin. Ja sitten toinen on se, että netti ja erityisesti sosiaalinen media mahdollistaa se, että tiedonvaihto on hirveän helppoa, että pystytään helposti katsoa, että mitä on tehty jossain muualla, missä päin maailmaa tahansa, ja etsimään sieltä jotain konsepteja, mitkä voi skaalautua tänne jos jollain tavalla. Tai, niin se tuo semmoista poveria, mitä ennen ei ole ollut. Muuten sun on ehkä pitänyt matkustaa johonkin kauas, ja sä oot siihen pitkään miettinyt, mitä täällä on tehty, ja sitten tuonut sen tänne, että sä voit helposti skannata läpi, minkä joku tietyn ongelman suhteen on tehty jossain ja argumentoida sen perusteella. Ja tässä on nyt nämä mun keissit, joista ensimmäinen on sitten tämä, missä mä oon itse ollut mukana, eli Rohelsinki 2.0. Ja tämä. Mä en tiedä, onko tämä kaikille tuttu tämä hanke, mutta kuitenkin
peruskonsepti on se, että meitä oli 7 tyyppiä, ketkä päätti, että me halutaan nyt alkaa vaikuttamaan konkreettisemmin Helsingin kaupunkisuunnitteluun. Koska meitä kyllästyttää se, että urbanismin näkökulmaa ei koskaan tule tarpeeksi esille. Me tehtiin ensin semmoinen pikku Huopalahti-hanke, mutta sen jälkeen pian huomattiin, että tämä on toimiva lähestymistapa, tehtyisiin varjokaavoja. Ja me päätettiin, että me tehdään, kun Helsingin kaupunki tekee kokonaan uutta yleiskaavaa, että me siihen prosessiin lyödään kiinni ja tehdään meidän vaihtoehtoinen yleiskaava, mikä sitten korostaa nimenomaan sitä, että tätä urbaanin asumisen näkökulmaa ja että mitä etuja siinä voisi olla, jos me siihen keskitytään. Plus meillä on sitten muitakin tavoitteita, joista yksi oli tämä niin kuin osallistumisprosessi. Koetaan osoittaa kaupungille, että on intressi olla mukana, että jos ihmisiä vaan kutsutaan mukaan tekemään, niin täältä pesee. Ja sitten se, että tämä kaupungin suunnitelma sit oli tiedossa, että se tulee tämmöisenä pikselikarttana. Ja me haluttiin näyttää, että kartalla pystyy myös kommunikoimaan paremmin, jos niistä tehdään tai tuodaan vähän kuin lähemmäs ihmistä, enemmän semmoista populistisia tai mainstream-tyyppisiä. Ihmiset ymmärtää paremmin, että mihin sillä suunnittelu pyritään. Ja me tuotiin paljon sitä visualisointia sen suhteen, että me haluttiin tehdä selvästi, että tämän tyyppisiä ratkaisuja halutaan tällä. Ja meidän peruspointti oli näyttää, että just laittamalla parsimalla kasaan näitä lähiöalueita pystytään luomaan tarpeeksi suuria kriittisiä massoja, että saadaan sitä kaupunkielämää, mitä halutaan, ja myös sitten samalla säästetään paljon viheralueita, että ei mitenkään niin kuin ristiriidasta kaupungistuminen sen kanssa. Ja ehkä tässä nyt tässä yhteydessä kiinnostavinta on se, että mikä meidän havainnot siitä tästä koko hankkeesta. Ja sen on saanut erittäin paljon medianäkyvyyttä. Ja silloin selkeästi me ollaan pystytty vaikuttamaan tähän kaupunkisuunnittelukeskusteluun, että meillä on vaihtoehto, johon voi viitata. Jos haluaa puhua siitä kaupunkisuunnitelmasta, niin voi viitata, että se on parempi tai huonompi kuin meidän suunnitelma tai toisinpäin. Ja sitten tässä se ehkä ei näy ulospäin, mutta siinä prosessissa, kun me lähdettiin tekemään tätä, niin kaupunki kiinnostui kyllä hyvin paljon tästä. Se ei ehkä näy millään tavalla ulospäin, mutta me ollaan pystytty moneen ratkaisuun tavallaan. Me ollaan käyty kaupungin kanssa keskusteluja. Meillä on kutsuttu sinne yleiskaavajohdon luokse puhumaan. Me ollaan koko Helsingin kaupunkisuunnitteluviraston yleiskaava osastolle esitelty meidän suunnitelmaa siinä vaiheessa, kun se ei ollut vielä edes valmis. Ja sitten sillä on myös selkeästi tähän poliittiseen keskusteluun saatu päästy mukaan, että siellä nyt hiljattain oli valtuusto, tämmöinen valtuuston keskustelu siitä, että lähetekeskustelu tästä kaavasta, millä ei sinänsä ollut mitään päätösvaltaa siihen, että minkälaisia ratkaisuja. Siellä monta kertaa mainittiin meidän suunnitelma ja jotkut valtuutetut otti meidän yhteyttä, että saadaanko me laittaa meidän Facebook-profiiliin tämän esityksen ajaksi meidän suunnitelma, että me kannattaa sitä paremmin kuin tätä kaupungin suunnitelmaa. Ja nyt sitten seuraavassa vaiheessa tietysti jää kiinnostavaa tietää, että realisoituuko tästä jotain, jonkinlaisia ulottuvuuksia. Mutta tämä on kuitenkin selkeä esimerkki siitä, että on arvokasta tehdä tämmöistä työtä, että sitä oikeasti pystyy vaikuttamaan tätä suunnittelua. Ja, mutta sitten mä ajattelin, kun toi edellinen oli vähän semmoista, että siitä ei vielä tiedä konkreettisesti mitään, niin mä ajattelin, mä otan toisen keissin tuolta Rotterdamista, Hollannista. Tämmöinen Huhtsingel jalankulkusilta tai siltojen kokonaisuus, joka on tehty puusta.
tämän story on siis se, että Rotterdamin keskustan liepeillä on tämmöinen, tästä kuvasta näkee, tämmöistä perinteistä 60-luvulla rakennettua kaupunkialueita, isot tieväylät, paljon liikennettä, vähän muutenkin tämmöistä epämääräistä. Ja sitten sieltä on lähtenyt nämä isot firmat pois, että siellä on sitten nämä toimistorakennukset on alkanut houkuttaa halvoilla hinnalla tämmöistä startup-yhteisöä ja muuta tämmöistä pienimuotoista toimintaa. Ja sitten nämä, ketkä on tullut, alkanut vaatimaan, että me niin kuin haluttaisiin hirveästi mennä ristiin, tavata kavereita tämän alueen sisällä, mutta se on hirveän hankalaa, kun se on niin paljon liikennettä, että voisiko sinne rakentaa paremmat niin kuin jalankulkuyhteydet. Ja kaupunki oli sitten, että joo, periaatteessa joo, mutta meillä on varaa vasta 30 vuoden päästä toteuttaa tämän. Ja, mutta näistä jäänyt odottelemaan sitä 30 vuotta, vaan ne päätti, että jos me aletaan itse tekemään sitä siltaa. Ja sieltä ne kokos, sieltä tuli yksi tämmöinen arkkitehti tai designfirma, joka teki suunnitelman tämmöistä puusilta rakennelmasta ja sitten ne avas joukkorahoituksen siihen, että siihen pystyy ostamaan näitä lankkuja, paloja, mihin sai sitten investoimalla sen oman nimensä, että minä supportin tätä. Ja sitten se alkoi rakentumaan pala palalta eteenpäin. Ja sitten kävi onnekkaasti niin, että Rotterdamin kaupungilla samaan aikaan oli tämmöinen Stads Initiative tapahtuma tai kaupungin puolesta, että he päätti jotenkin parantaa osallistumista silleen, että ihmiset sai äänestää, että mikä on seuraava alan hanke, mitä kaupunki rahoittaa. Ja tämä otettiin siihen mukaan ja sitten kaupunkilaiset äänesti, että tämä on semmoinen hanke, että mitä kaupungin pitäisi rahoittaa. Ja sitten tämä oli ehkä puoleen väliin rahoitettu joukkorahoituksella ja sitten sen jälkeen kaupunki, kun se voitti sen kisan, niin kaupunki rahoitti sitten loput. Mutta tämä on mun mielestä hyvä keissi siitä, että miten asukkaat voi omalla toiminnalla parantaa omaa elinympäristöönsä just tämmöisessä tilanteessa, missä julkiselta puolelta ei ole niin paljon liikkumavaraa. Tai se, että jos halutaan tehdä jotain, niin se paras lähtee heti tekemään itse. Ja usein just näissä asukaslähtöisissä jutuissa on se motiivi on se, että halutaan jonkinlaista myönteistä muutosta ja halutaan tuoda esiin jonkinlainen epäkohta, mitä on nykyisessä systeemissä. Ja se onnistuu erittäin hyvin tämän kaltaisen toiminnan kautta. Meidän suunnitelma ja tämä tulee valtavasti julkisuutta. Ja päättäjien on pakko ottaa kantaa siihen, että onko se järkevää, että asiat muun muassa ravintolapäiväkin lähti tässä samalla periaatteessa, että halusi tuoda esille sen, että Helsingissä on todella vaikeaa tai Suomessa ylipäätään todella vaikeaa myydä ruokaa muuten kuin tiettyjen rakenteiden sisällä. Sitten päätti, että nyt vaan myydään tehdä ravintola ja tarjolla ruokaa tässä puistossa ja se on hyvin vienyt eteenpäin sitä keskustelua ja nyt sen jälkeen on sallittu ruokarekat ja kaikki, mikä nekin oli jo silloin ihan meinattiin kieltää kokonaan, koska se ei ollut järkevää kaupungin mielestä, mutta nyt on. Niin. Toivon, että tästäkin ryhmästä sitten joskus lähtee kaikenlaisia kiinnostavia interventioita. Ja jos te haluatte käydä Kurkkiluun blogia, niin toi on se osoite ja tässä on myös mun Twitter-tili, jos haluaa käydä moikkailemassa. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia Timo. Onko nopea kommenttikierros? Joo, vähän molemmille on Seerokisia. On täällä. Semmoista näkökulmaa toisin esille, että jos ja kun nyt on niin, että siis kaupunki rupeaa kasvamaan sisäänpäin, niin kuin Eero toi omassa esityksessään esille, ja niin tapahtuukin, mutta siis miettikääs
tai mietitäänpä esimerkiksi Tampereen kaupungin fyysistä aluetta, se ei välttämättä merkitse urbanismia. Ja tästä mä itse kantaisin tai haluaisin tämmöistä näkökulmaa, ettei niin kuin liikaa puhuta tai pitäisi puhua se kaupunkikulttuurin näkökulmasta tietysti, että saadaan sitä urbaania kulttuuria aikaiseksi. Ja sitten myös niin kuin taloudelliselta näkökulmalta, että todella ehkäistetään sitten se, että vaikka se onkin Tampereen tai minkä tahansa kaupungin rajojen sisällä se kasvu, ettei se leviä kuitenkin niin kuin varpusparvi. Se on edelleen pääkaupunkiseudulla ongelmana ja uhkana, ja se on myös Tampereella ongelmana ja uhkana. Nyt me puhutaan kovasti esimerkiksi Teiskoon menemisestä. Ja siinä on nyt se, että jengi ei, niin kun, ne ei kerta kaikkiaan, tai ei nouse missään keskustelussa esille, ei yleisön osasto, ei jengi niin kun ymmärrä, mistä siinä on kysymys taloudelliselta kannalta. Vaan ne on helvetinmoisia summia, mitkä menee tuonne vuodeksi ja Nurmisoorin lohi ja mitkä tahansa. Että tämmöistäkin näkökulmaa. Ja sitten vielä kun ääneen pääsin, niin siis semmoinen, että jos nyt puhutaan tästä, mä nyt heitän näitä näkökulmoja, että jos puhutaan niin kuin nyt urbanismi ja se kehittynyt, hyvästä kehittymistä ja muuta, niin kytkee myös nyt arkkitehtuuri tähän keskusteluun mukaan. Hyvä arkkitehtuuri, sekin on jäänyt nyt vähän mun mielestä liian pienelle puheelle. Me voidaan tehdä sinänsä fyysisesti ja kartoilla, piirustuksella hemmetin hienon näköistä urbanismia, mutta se on kammottava sitten, kun se on siellä pystyssä. Vaan sillä saavutetaan juuri se lopullinen viehättävyys sillä niin kuin arkkitehtuurin muotokielellä ja kuinka ihmiset sen ottaa sen ja viihtyy sieltä. Tämmöistä. Pitää myydä niillä rakennuttajille. Niin, mutta tätä pitäisi vaan jatkaa. Me mennään niin kuin rakennusteollisuuden ehdolla jatkuvasti tai näin. Että nyt pitää selvittää sitä peruskulle kaikki mahdollisin keinoin sitä niin kuin arkkitehtuurin ylös nostamista. Joo, semmoinen, tuossa vielä, kun se näytettiin sitä semmoista niin kuin sitä haventia päätä, että siinä on tämmöistä pahaa ihmistä. Ja sen, tähän on tullut niin kuin lisää. Tässä on vuosikymmenisvastossa tullut. Siinähän on niin keskustelulla on markkia, sitten on peräkottikirjoituksia ja joulutori ja tällaista. Ja sitten taas 50-luvulla niin oli niin se kylmähalli. Mulla pitää mielessä, että mä olen kuitenkin aika kylmässä olosuhteessa, että meillä ei sieltä ympärivuotista niin pasarit hommaa saada, että vaikka se niin näyttää hienolta, niin kuitenkin on nämä rajoitukset. Että sen takiahan meillä on nämä kahvilat niin sisäpuolella, lämpimässä sisäpuolella, koska se on niin kuin, kylmä ilmasto. Että ei se ole sillä lailla niin kauhean yksinkertaista, että sitä, miten se elävyys saadaan sitten aikaisesti, miksi ei sitä olisi tehty, jos olisi niin helppoa. Se johtuu meidän tästä ilmastosta yleensä. Varmaan ajatus siinä, että se olisi niin konkreettista, että mitä se sitten olisi, että se elävä katu. Kautta jalkaisella kulttuuri, muuta kuin sitten taas sitä, niin vedetään sitten, niin sehän vedetään sitten semmoiset ulos semmoiset tilat, jotta ne tupakoidaan sitten, niin laitetaan lämmityslaitteen, että taas on se sama ongelma, että miten ne pitää lämpimänä. Tuohon täytyy sanoa, että joulutorihan on erityisen suosittu ja se on juurikin kylmimpää vuoden aikaan, että ei se mahdotonta. Vielä on yksi kysymys, sitten meidän on pakko mennä eteenpäin, koska kello on. Tuohon pointtiin. Me tehdään tällä hetkellä Aalto-yliopiston kollegojen kanssa yhdessä hanketta, kun me katsotaan yhdyskuntasuunnittelua ja yhdyskuntarakentajia ja sitten kestävän julkisen talouden välistä yhteyttä palvelusysteemille. Tämä on työn alla tällä hetkellä, että juuri tuo pointti, mikä on. Raportoidaan tämän vuoden lopussa. Talvin näkökulma on semmoinen, että se on erittäin hyvä keissi, missä voi kokeilla erilaisia ratkaisuja, mikä toimii, mikä ei. Kannustan vaikka teitä ideoimaan. Kiitos. Natalia. Ja joudut pitää vartissa, koska ehditään edes hiukan työpajailemaan vielä. Meillä menee nimittäin ovet kiinni täällä 7:00. Joo, okay. Ja mä jatkan englanniksi, okei? Okay? Mutta jos mä puhun nopeaa siis. It was very good that we actually had these introductions before. Because I think we started very big, and then I'm gonna speak more concrete. So I first, it's very fast. Tactical urbanism, as I were speaking, it's something that is very
point, like doing some points, you know, in the city, and then doing small changes, and then hopefully, like making a bigger one. But then I also want to introduce a smart city concept, which is that the city grows, and this they were also mentioning this, that our generations are different. We have the internet. We stay more at home. We do everything. Like our media is through Facebook, Twitter, Instagram, etc. But in reality, like we haven't, like we have all these internet things and stuff, but we really haven't made a profound use of internet as in the urban planning area. So what can we have there? Like we can measure, for example, if we really need a car to pick up the trash, if there is no trash there, we can measure CO2 and all these things. So what if we combine like tactical urbanism with smart city? Because we have that already and we can do small changes. So this is something also that I envisioned for Urbani Tampere, that how can we, instead of being a reactor, when the city says that we are going to build Etelapuisto, and then everyone's like, no, but how can we actually propose and become an actor in this realm? So I started thinking that maybe if we do something, and I named this butterfly effect because of this chaos theory, that when you do something small, then it produces something bigger. And then I named it like this, but in reality it's like making small changes, like tactical urbanism, and then create a bigger one. So I started to make some research on things that I have seen that are happening nowadays, like I think that Finland or the Nordics are very advanced on that. For example, there's one survey in Helsinki that it's called I Agree, and then they ask you questions, you answer them, and then you can see all the statistics. Like near you, how many people think like you? That's one thing that it's very good in technology. Another thing is that in Tampere, there's this Korpo game that you can play and can build up your city, and it's also like this league. Game. I don't know if you've heard it, but it was in Aamulehti, I think. And then we have also these like Greenly, like energy app in Helsinki. Demos Helsinki is working on that, and it's they measure your CO2 and your gases and everything. I can later transfer that the list to someone if you want that. Then we have also Toronto Cycling App, and this is an initiative from the city that seeks to see how many users use the bike and where are the bike lanes needed. So we are not just saying like we need a bike lane in Hamenkatu. They actually measure that. So we don't have that yet. Another thing here, for example, in Tampere is Inka, which now wants to promote this smart city thing. First, before it was Eco Tehokas, and now it's Inka. So it's like, okay, we are trying to be a smart city, but we are not there yet. We are trying to be ecotehokas, but we're not there yet. We are trying to be like a culture city, but not there yet. So it's like all these things happening, but not tied yet. We also there's an interesting thing here. A guy was doing experiments, and he created these heat maps all over the world. And they just take Twitter's accounts. And for example, if I'm a tourist and I use a hashtag tourist, then I'm a red point. But if I'm a local and I use a different hashtag, then I'm a blue point. And then you can see, for example, this is New York, where the density is and where everyone is tweeting when they are here. Another thing that is in beta version is like Korea Kaupungi in Helsinki. And then, but it's very basic. It's like a Google Trend, Google Maps. So when you go in there, you put something like, there's a broken lamp here. And then you put a pin and then you comment. Or I don't like this part, or it's a bit insecure, and then you put a pin. But then someone needs to go there and check everything. Another thing in Copenhagen is I bike Copenhagen, and it gives you the routes in the bike lanes. Okay, they are further ahead in bike lanes, but if something is in construction or there's a faster way to go or so, then you can get different like routes. And I was trying that depending on which bike you have, like for example this one. The carriage. And then another one, which is probably my favorite, it's one in Turku, and it's a sense of place. And they are doing some studies there,
they take Twitter's accounts or hashtags, and for example, they point them in the map. And for example, this is happy people in Turku who tweet about happy and fun, they are here. Or who tweet about river and Aurajoki, then they're here. And then you can see that it's along the river. And then shopping, and then here in the center. But then you can get a lot of statistics with that, with just Twitter accounts. And using Instagram, of course. You can also know, okay, when do they tweet? At what time? Well, maybe in the afternoon when they're off work and they start tweeting like coffee shops or something. Or Instagram, I'm sorry. And then they also increases when they tweet about during breakfast or lunch or coffee or dinner or when they're happy or fun or in love. So they use a lot of hashtags and then they map them. But why is this important? Basically, it's because if I know that a lot of people spend time here and they're tweeting about something, then I can also influence what do I have there, like what kind of stores or what kind of seats in a park, or if there is Ruisrock also, like where are they tweeting about that. Basically, with technology, you can see where can you influence in the city. So this is where we combine tactical urbanism with smart city. So I'm going to return back to this, but I was thinking of five steps in how we can intervene in Tampere, but I'll get back to this and I'll explain one by one. We have basically one step and then the actors that might intervene in there. So one, it's like the first one is to observe. What do we want to do first? And who are the experts in this topic? You, everyone. Everyone is an expert. So what can we do with this? Well, we need to understand what do we need. If I am a mom, if we need kindergartens. If I am a biker, then I need bike lanes. If I am a student, then I don't need a pysäköinti in the kerrostalossa. So it's like, you can start seeing like, what do I really need? If we would manage to have Instagram photos, for example, in this step, and get users to use hashtags and Instagram, which everybody already uses, then we can create certain platform which would point a map and then a pin where it was taking the photo. What is it? This is just an example. And then we can divide that in categories, hashtags, popularity, people can vote, people can debate, for example, if they like this place or not. So once you upload a photo, you're willing to make a lot of changes with that in this kind of platform. And then we can also search like, okay, give me all the places that are hashtag like this, for example. So this is one certain platform that we could have as Tampere. And we could initiate this with hashtags and Instagram. The second step is the analysis. When we already have that, okay, we need something in Tuomiokirkon katu. Okay, then the actors would be Urbani Tampere or the city of Tampere or architects or urban planners or students from architecture who would say, hey, we need something there. Let's see, what do we have in Tuomiokirkon katu? And then you see, well, we have some housing, which is housing and commercial, then pure housing, pure commercial, some religious buildings, etc. Okay. What is the importance here? Everything closes at the same time. So then the street dies after six. There's nothing there. And it's close to Hamenkatu, the main avenue of the city. So we really need something there, but we need diversity. We need to gather people there in different schedules. So we also measure the schedules. This is the analysis that comes after you have detected an opportunity. And then, well, there's only like apartments, not a lot of things happen there, and this was a sunny day, the first sunny day after winter. So there's nothing going on there. There's also, we can measure people by counting, and this is a book that I brought from Yange. This is how to study public life. And basically, we measure, for example, how many cars go through a highway, but we don't measure people. This is what this book talks about. So I can just pass it and you can just look through it. There's one example that Timo had
which is a New York, here you can find it. So you see, this architect or urban planner just studies people, how many people go by through a one point and how slow, how fast. If you go fast, that means that you just want to get across. But if you go slow, it means that you like the area, that you're strolling around. So this is an example, a Hauska video. It was just a test because I was sitting there in cafes, so I was taking videos and counting the people. So I'm just going to play it for you. I don't know. Joo, but it works. Mutta onko sulla se erikseen siinä tikulla se video? Erikseen tiedossa? It was inside the PDF. No? Saattaa olla, että se ei toimi nyt tällä. Okei, no. Okei, I can show it later. Okei, well anyways. In Stockman, basically it was video placed in Stockman during 30 minutes. And people were walking. Most of them, they were walking fast. 45% of them were alone. And that also means that I'm not hanging there with my friends. I just want to get through. So that is like a one study that was done. And then you can watch it there later. But then, another thing that we can have here with technology is that instead of someone being there and counting people and saying, okay, I see a mom, I see this and that, we can also make an app which would count the people, like which would count many things, like how many persons pass by the area, what's their gender, their status, their work, are they using a bike, are they using a car, how do they get there, how long are they staying there, what kind of businesses are in the area, are there parks or anything, and that app would measure how many times like someone is biking through, for example. And when you get a lot of going through, for example, in Hamengatu, then you would realize, okay, my statistics measuring people say that we do need a bike lane here and here, for example. So we can measure that with technology. The other one is the design phase. When we identify that Tuomiokirkonkatu needs something, then we take the map and then we say, what do we want there? Like, how do we address this problem? What do we need there? And then we start proposing. We take, I don't know, a street, and then propose parks, or kindergartens, or a bakery, so it could work in the morning, a coffee shop, so it could work late at night, a bar, one bar, etc. Like, we can, there's a lot of things that we can do in tactical urbanism. When we have this, and this is the probably the job of an architect, or urban planner, or Urbani Tampere, or a lot of ideas put through, then we make a demo, and this is again tactical urbanism. How do we make a demo? Well, when we have the plan, we can start like by just painting a street, seeing how it works. Putting a terrace, improvising something, improvising a bike lane, etc. Or like street art, we can also do that. This was also an example of how to increase the persons with the bike on the train in Copenhagen. So they were trying to make a campaign that you could use your take your bike into the train. So when they were cycling, you could go through this one. We can also do that, those kind of things here. And we can also be part of a flash mob. What if we organize something and a happening in Tuomiokirkonkatu, and then everybody's there and so on. Or what if we have Ravintola Päivä there? In the whole street, how would it look so different? What if we add trees? What if we increase the size of the sidewalks? What if we remove all the cars from there in that single day? So this is how also Urbani Tampere can lead with example, can invite the community to participate. So I'm gonna. These are the different actors that could be involved, like Urbani Tampere, the city of Tampere,
the architects, the urban planners, the community. So we don't need these meetings right here. We can do that with technology, with these platforms. And this is some things that you could do, like that are necessary for each stage to work. And at the end, you need to question yourself, is this worth changing? Do we need to go back to step one because it didn't work, the demo didn't work, or no one liked it? Or did it change really good, and then we can influence the city, and then we can say, hey, city of Tampere, you haven't realized that here, but everyone wants to change Tuomikirkonkatu, look. And then the city would take notice and it would say, okay. And as Timo mentioned, you have pressure, you have media, you have everyone talking about it. So then you create like a set mind. Okay, maybe we do need to make something about it. And now two events that are coming that perhaps we should take into account and do something about them. It's like Tuli Block Party and the Architecture Week. They come in autumn and we can all together perform something there. We can make a plan, we can make a flash mob, we can put co-IKEA and lend furniture and like do a terrace, improvise something. But these are the things where Urbani Tampere can have exposure and say we are proposing something. And but yeah, that is just an idea and I hope it was good with you. I have the tactical urbanism that they were speaking also about. Mm-hmm. You can check this out. And Janne also brought the number 2. So he's also very good. But yeah, that's it. Thank you. Thank you. Kiitoksia. Onko herättääkö ajatuksia?